26. luku. Seksuaalioikeudet. Seksuaalioikeudet kuuluvat kaikille. Seksuaalioikeudet perustuvat ihmisoikeuksiin, jotka on hyväksytty kansainvälisesti. Kaikilla on oikeus ja vapaus tehdä päätöksiä omasta seksuaalisuudestaan, kehostaan, terveydestään ja lisääntymisestään. Päätöksiä on vaikea tehdä ilman tietoa. Siksi päätösten tueksi tarvitaan tietoa seksuaalisuudesta, sen monimuotoisuudesta sekä ehkäisystä ja seksitaudeista. Kaikki tiedonlähteet ovat tärkeitä, mutta samalla pitää olla kriittinen ja arvioida tiedon luotettavuutta. Varsinkin mediassa annettu kuva seksuaalisuudesta voi olla vääristynyt. Oikeus suojella itseään ja tulla suojelluksi. Jokaisella on oikeus päättää itse, kuka, milloin ja miten hänen kehonsa voi koskea. Seksi ja muu seksuaalinen toiminta vaatii aina suostumuksen. Kenenkään ei pidä joutua seksuaalisen häirinnän tai hyväksikäytön kohteeksi. Lapsia ja nuoria pitää suojella seksiin liittyvältä materiaalilta, joka ei sovi heidän ikätasolleen. Seksuaalinen kaltoinkohtelu voi olla sanallista, sanatonta tai fyysistä. Siinä toinen loukkaa tietoisesti toisen fyysistä tai psyykkistä koskemattomuutta. Lapsen seksuaalinen suojaikäraja on 16 vuotta. Lapsen seksuaalinen hyväksikäyttö on vakava rikos. Se tarkoittaa kaikenlaisia seksuaalisia tekoja alle 16-vuotiaan kanssa, jos kumppani ei ole suunnilleen samanikäinen. Oikeus tasa-arvoon ja syrjimättömyyteen. Seksuaalisuus, seksuaalinen suuntautuminen ja sukupuoli tai sukupuolettomuus kuuluvat jokaisen identiteettiin, käsitykseen omasta itsestä. Jokainen voi ilmaista niitä haluamallaan tavalla. Oikeus yksityisyyteen. Jokaisella on oikeus päättää, kenelle puhuu omasta seksuaalisuudestaan. Grooming on somessa tapahtuvaa toimintaa, jonka tavoite on lapsen seksuaalinen hyväksikäyttö. Se on usein houkuttelua, jonka avulla hyväksikäytön suunnittelija yrittää ensin luoda luottamusta lapseen. Hyväksikäytön suunnittelija voi kysyä kysymyksiä, joiden sävy on seksuaalinen. Hän voi myös pyytää arkaluonteisia kuvia. Hyväksikäyttäjä voi kiristää uhria seksuaalisiin tekoihin. Kaltoinkohtelun uhri tarvitsee apua. Jos joutuu seksuaalisen rikoksen tai kaltoinkohtelun uhriksi, siitä kannattaa kertoa heti turvalliselle aikuiselle. Uhriksi joutuminen aiheuttaa syyllisyyden ja häpeän tunteita, mutta kaltoinkohtelu ei ole uhrin syy. Uhri ei ole koskaan syyllinen. Kokemuksesta toipumiseen tarvitaan usein läheisten ja ammattilaisten apua. – 37. luku. Tarttuvat taudit. Osa mikrobeista aiheuttaa tauteja. Infektiotaudit eli tarttuvat taudit ovat tauteja, jotka tarttuvat ihmisestä toiseen. Infektiotauteja aiheuttavat mikrobit. Mikrobeja ovat virukset, bakteerit, sienet ja loiset, jotka voi havaita mikroskoopilla. Osa mikrobeista on ihmisille hyödyllisiä. Esimerkiksi suolistossa ja iholla elävät bakteerit suojaavat elimistöä. Taudin puhkeamiseen vaikuttavat mikrobien määrä, ominaisuudet ja elimistön kyky puolustautua niitä vastaan. Ihmisen puolustuskyky eli vastustuskyky on yksilöllinen ja se voi olla tilapäisesti heikentynyt. Virukset ja bakteerit aiheuttavat tauteja. Virukset ovat elimistön solujen loisia. Flunssa eli nuhakuume on tavallisin virusten aiheuttama tarttuva tauti.
Flunssan yleisiä oireita ovat nuha, kurkkukipu, yskä ja kuume. Influenssaviruksen oireet ovat samankaltaiset kuin flunssan, mutta vakavammat. Flunssan ja influenssan jälkitautina voi tulla bakteerin aiheuttama tulehdus. Bakteerit ovat yksisoluisia eliöitä, jotka lisääntyvät elimistössä nopeasti. Bakteerit aiheuttavat muun muassa märkäistä korvatulehdusta ja keuhkokuumetta. Näitä tauteja hoidetaan antibiooteilla. Sienitauteja esiintyy iholla tai limakalvoilla. Loiset elävät isäntäeliön sisällä, iholla tai karvoituksella ja aiheuttavat tälle haittaa. Ihmisen loisia ovat esimerkiksi täit ja kihomadot. Hyvä hygienia torjuu tauteja. Hyvä käsihygienia, eli käsien pitäminen puhtaana, ehkäisee tautien tarttumista. Siksi käsiä kannattaa pestä usein ja aina ennen syömistä. Mikrobeja voi päästä elimistöön rikkoutuneen ihon tai limakalvon kautta. Haavojen ja rikkoutuneen ihon puhdistaminen ja hoitaminen on tärkeää, jotta mikrobeja ei pääse vereen. Likaantunut juomavesi tai likaisella vedellä pestyt elintarvikkeet aiheuttavat ripulisairauksia. Jotkut taudin aiheuttajat leviävät eläimen piston tai pureman kautta. Niitä sanotaan zoonooseiksi. Tarttuvat taudit aiheuttavat epidemioita. Tarttuva tauti voi levitä nopeasti ihmiseltä toiselle. Epidemiassa tautia on merkittävällä osalla jonkun alueen väestöstä. Epidemia voi syntyä vaikkapa koulussa, kun vatsatauti leviää nopeasti. Pandemia on tauti, joka alkaa tietyltä alueelta ja leviää sieltä maailmanlaajuiseksi. Vuonna 2020 koronavirus aiheutti pandemian koko maailmassa. Joskus tautia esiintyy runsaasti, mutta vain pienellä alueella. Malaria on tällainen tauti. Puolustusjärjestelmä suojaa. Ihmisen elimistö puolustautuu taudin aiheuttajia vastaan. Elimistöllä on immuniteetti, eli vastustuskyky. Kun haitallisia mikrobeja pääsee elimistöön, kehon puolustusjärjestelmä alkaa toimia ja aiheuttaa tulehdusreaktion. Vieraat mikrobit ja aineet parantavat elimistön vastustuskykyä. Synnynnäinen eli luontainen immuniteetti ei tunnista taudin aiheuttajia tarkasti, mutta se toimii nopeasti aina, kun kohtaa vieraan mikrobin. Hankittu immuniteetti syntyy esimerkiksi rokotuksessa ja kun on sairastanut jonkin taudin aiemmin. Rokotteet vahvistavat puolustusjärjestelmää. Rokotteessa ihminen altistetaan jollekin taudin aiheuttajalle. Rokotteessa ihminen saa kuollutta tai heikennettyä taudin aiheuttajaa. Rokote saa elimistössä aikaan puolustusreaktion. Sen seurauksena elimistöön jää valkosoluja, jotka muistavat taudin aiheuttajan, ja ihminen tulee vastustuskykyiseksi tälle taudille. Suomessa on kansallinen rokotusohjelma. Sen tarkoituksena on suojata suomalaiset mahdollisimman hyvin eri sairauksilta. Kun riittävän suuri määrä ihmisiä on rokotettu tiettyä tautia vastaan, myös rokottamattomien ihmisten riski sairastua pienenee. Tällöin puhutaan laumasuojasta. 38. luku A. Allergia ja astma. Allergiassa vaaraton aine aiheuttaa ylireaktion. Osa ihmisistä ylireagoi aineisiin, jotka ovat tavallisia
ja yleensä vaarattomia. Esimerkiksi siitepöly tai jokin ruoka-aine aiheuttaa elimistössä poikkeavan tai liian voimakkaan reaktion. Ihmisellä on silloin allergia. Allergiaa aiheuttavia aineita kutsutaan allergeeneiksi. Kun allergeeni pääsee herkistyneen ihmisen kehoon, se aiheuttaa allergisen reaktion. Atopia on periytyvä yliherkkyys. Atoopikolla on muita aiheuttavia aineita kutsutaan allergeeneiksi. Kun allergeeni pääsee herkistyneen ihmisen kehoon, se aiheuttaa allergisen reaktion. Atopia on periytyvä yliherkkyys. Atoopikolla on muita suurempi riski sairastua esimerkiksi heinänuhaan tai atooppiseen ihottumaan. Atooppinen ihottuma on yleinen tulehduksellinen ihotauti. Se ilmenee yleensä jo vauvaiässä, jolloin sitä kutsutaan maituruveksi. Allergiaa aiheuttava tekijä on hyvä selvittää, jos oireet haittaavat elämää. Allergeenin varmistamiseksi voidaan tehdä ihopistokoe, jossa katsotaan, aiheuttaako aine reaktion. Allergiaoireita voidaan hoitaa tehokkaasti oikealla lääkityksellä. Antihistamiinit lievittävät allergisia oireita. Siedätyshoito on tehokas keino allergiaoireiden lievittämiseen. Anafylaktinen shokki on voimakas yliherkkyysreaktio. Anafylaktinen shokki on hyvin voimakas allerginen reaktio, joka voi olla hengenvaarallinen. Shokin voi aiheuttaa esimerkiksi ampiaisenpisto tai pähkinän syöminen, jos henkilö on pähkinälle allerginen. Kohtauksen aikana potilaan hengitys vaikeutuu, keho kihelmöi ja kutisee. Ympäri ihoa leviää nokkosihottumaa. Astmassa hengitystiet tulehtuvat. Astma on sairaus, joka johtuu hengitysteiden limakalvojen pitkäaikaisesta tulehtumisesta. Tyypillisiä astman oireita ovat pitkittynyt yskä, liman eritys, hengenahdistus ja hengityksen vinkuminen. Astmaatikon keuhkoputket ovat herkät ulkoisille ärsykkeille. Erilaiset pölyt, eläinten hilse ja homeitiöt pahentavat astmaoireita. Hyvä hoito takaa oireettoman arjen. Astman oireet voivat alkaa vähitellen tai yllättäen astmakohtauksella. Astmakohtaus on äkillinen hengenahdistus, jossa hengitys vaikeutuu. Astmakohtaukseen auttaa keuhkoputkia avaava lääke, joka on hyvä pitää mukana. Astman perushoitona on hengitettävä lääke, joka hillitsee keuhkoputkien tulehdusta. –38 luku B. Diabetes. Diabetes on sairaus, jossa veren sokeripitoisuus kohoaa liian suureksi. Diabetes jaetaan 2 tyyppiin. Tyypin 1 diabeteksessä insuliinin eritys lakkaa. Tyypin 1 diabeteksessä elimistön puolustusjärjestelmä tuhoaa haimansoluja, jotka tuottavat insuliinia. Insuliini on tärkeä veren sokeripitoisuutta säätelevä aine. Tyypin 1 diabetes puhkeaa yleensä alle 20-vuotiailla. Siksi sitä kutsutaan myös nuoruusiän diabetekseksi. Hoitona käytetään insuliinia, jota annostellaan pistoksilla tai pumpulla. Tyypin 2 diabetes. Tyypin 2 diabetesta
kutsutaan aikuisiän diabetekseksi. Siinä haima erittää insuliinia aluksi normaalisti, mutta solujen kyky reagoida insuliiniin heikkenee. Tyypin 2 diabetes saattaa kehittyä 10–15 vuoden ajan. Epäterveelliset elämäntavat vaikuttavat usein tyypin 2 diabeteksen puhkeamiseen. Metabolinen oireyhtymä eli MBO lisää riskiä sairastua diabetekseen. MBOssa henkilöllä on ylipainon lisäksi kohonnut verenpaine ja kohonneet veren rasva-arvot sekä häiriöitä veren hyytymistekijöissä. Monilla on perinnöllinen alttius sairastua diabetekseen, mutta hyvillä elämäntavoilla taudin puhkeamista voi merkittävästi ehkäistä tai siirtää myöhemmäksi. Verensokerin lasku voi olla vaarallista. Kun diabeetikon verensokeri laskee liian alas, hänelle tulee hypoglykemia. Hän hikoilee, vapisee, on hermostunut ja pulssi on tiheä. Myös uupumus, keskittymisvaikeus, päänsärky, huimaus ja näköhäiriöt voivat olla merkkinä verensokerin laskusta. Insuliinisokki on tila, jossa potilas on toimintakyvytön ja tajuton. Silloin pitää hälyttää apua. Soluista kohti sydäntä. 38. luku C. Sydän- ja verisuonitaudit. Sydän pitää yllä verenkiertoa. Verenkierto kuljettaa elimistössä happea, ravintoaineita ja kuona-aineita. Sydän on lihas, joka pitää verenkiertoa yllä. Valtimot ovat verisuonia, jotka vievät happipitoista verta sydämestä solujen käyttöön. Sydän saa tarvitsemansa hapen sepelvaltimoiden kautta. Laskimot vuorostaan kuljettavat hiilidioksidipitoista verta soluista kohti sydäntä. Kohonnut verenpaine on riski. Kun sydän pumppaa verta, valtimon seinämiin kohdistuu painetta, sitä kutsutaan verenpaineeksi. Verenpaine ilmoitetaan 2 luvulla. Yläpaine kuvaa painetta, kun sydän supistuu. Alapaine kuvaa painetta, kun sydän on lepovaiheessa. Kohonnut verenpaine rasittaa sydäntä ja vaurioittaa valtimoita. Kohonnut verenpaine on yleensä oireeton, joten se paljastuu vain mittaamalla. Veren korkea kolesteroliarvo lisää suonien tukkeutumisriskiä. Kolesteroli on ihmiselle välttämätön rasva-aine. Sitä tarvitaan solukalvojen rakennusaineena sekä D-vitamiinin ja useiden hormonien valmistamiseen. Jos veren kolesteroliarvo on korkea, se lisää verisuonien riskiä tukkeutua. Myös tavallisten rasvojen eli triglyseridien korkea pitoisuus nostaa verisuonten ahtautumisen riskiä. Veren rasva-arvoja mitataan verikokeella. Valtimon tukkeutuminen voi johtaa infarktiin. Elämäntapoihin kannattaa kiinnittää huomiota jo nuorena, jotta verisuonet pysyvät hyvässä kunnossa. Korkea verenpaine ja veren korkea kolesterolipitoisuus ovat vaaraksi. Ne voivat aiheuttaa valtimoiden tukkeutumista ja kovettumista. Sepelvaltimotaudissa tukkeutuvat sepelvaltimot, jotka vievät happea sydämelle. Rasitusrintakipu eli angina pectoris tuntuu puristavana kipuna rasituksen aikana. Joskus ensimmäinen oire sepelvaltimotaudista on sydäninfarkti. Sydäninfarktissa sepelvaltimo tukkeutuu äkillisesti kokonaan.
Infarktin oireita ovat kylmä hiki ja kova puristava rintakipu. Jos ihminen saa sydäninfarktin, hänet pitää saada nopeasti hoitoon. Aivohalvaus johtuu aivoinfarktista tai aivoverenvuodosta. Aivohalvauksessa aivojen verenkierto häiriintyy äkillisesti ja aivosoluja tuhoutuu. Aivohalvaus voi johtua aivoinfarktista tai aivoverenvuodosta. Aivoinfarktissa jokin aivojen verisuoni tukkeutuu. Aivoverenvuodossa valtimo repeää aivoissa ja aiheuttaa verenvuodon. Aivosolujen hapenpuute aiheuttaa erilaisia oireita. Tyypillinen oire on kehon toispuoleinen halvaantuminen. Esimerkiksi toinen käsi ei toimi tai suupieli roikkuu. Myös kova päänsärky on yksi oireista. Aivohalvauspotilas täytyy saada välittömästi sairaalahoitoon. Hyvät elämäntavat suojaavat verisuonisairauksilta. Opettele nuorena terveelliset elämäntavat, sillä ne suojaavat sydän- ja verisuonisairauksilta. Vähäinen liikkuminen, rasvainen ja suolainen ravinto, tupakointi ja alkoholin käyttö lisäävät riskiä sairastua verisuonitauteihin. Osalla ihmisistä perintötekijät altistavat sairauksille. Sydän- ja verisuonisairauksia voidaan hoitaa lääkkeillä, jos elämäntapojen muutos ei riitä. Sydän- ja verisuonisairaudet lisäävät muistisairauksia. Muistisairaudet lisääntyvät, kun väki ikääntyy. Korkea verenpaine on yksi tekijä, joka lisää muistisairauksia. Dementiassa esiintyy muistihäiriöitä ja henkilön voi olla vaikea puhua tai tunnistaa ihmisiä.